on itse asiassa jo yhtälle tuolla. Elikkä tästä meillä on lähtö. Sulla on oikein hyvän mittainen remmi siinä nyt. Aika yhteen käteen se. Noin. Just noin. Suoraan kohti haalareita. Haalarit nousee sua vasten. Pysähdyt ja pääset koirasta irti ja sen jälkeen mä ohjeistan. Okei. Onko asia selvä? Joo. Leipästä vauhtia sinne. Ole hyvä. Pidä käsi alla. Mene puoleen väliin kohti haalareita. Hyvä. Kehu koira kovasti ja ota koira ja tuu tänne. Kehu vaan, kehu. Noin, hienosti. Tuu vaan tänne. Hienoa, tuu tähän näin ja sitten otetaan ne ohitukset, eli haalareiden tuolta oikealta puolelta, joka on puun välistä. Se on sellainen pieni punainen lanka, mikä roikkuu näin. Käyt siellä kääntymässä ja sama tietä muuten takaisin, mutta käyt haalareiden toiselta puolelta tuu tänne. Pitkällä hihnalla koira saa itse valita oman reittinsä, mutta se on sun reitti. Jos koira kiertää jostain, niin pääset vaan irti ja otat sen puun toisella puolella sitten, tai haalareiden toisella puolella. Ei mitään sen kummallisempaa. Ei muuta kuin leiposta menoa. Ole hyvä. Hyvä, ja sitten vaan takaisin. Hienoa, ja kerppa kiellon päälle vielä. Sama juttu. Oikealta puolelta sinne ja toiselta puolelta takaisin. Kova. Okei. Hyvä, ja mennään tänne päin sitten saman tien. Hyvä, ja mennään tänne näin. Hyvä, tämä koira. Yleensä voi siirtyä